No moi. Okei, mitäs meidän Simeille kuuluu? Täällä niin kuin äiti ja poika pelaa vierekkäin samaa peliä. Juuri samalla tavalla vielä. Näytöt vaihtuu justiin samaan aikaan. Huolestuttavaa. Sinä mene uimaan. Mä luin tuossa, kun käynnistin tuota peliä, että tähän on tulossa ensi viikolla jotain uusia päivityksiä. Jotain niin kuin ura-juttuja ja muita vastaavia. Mitä mä saan lisää rakettitiedejuttuja? Jos mä menen tutkimaan avaruutta. Wow. Kaikki niinku yhtäkkiä juoksi pihalle. Ei, sä hajotit sen! Korjaappa se. Ja hei, meillähän tämä uusi juttu täällä. Tuotakin meidän pitää testata. Janne lähti juuri avaruuteen ilmeisesti. Mitähän me tehtäisiin tänään sitten? Mä haluan ainakin nähdä, miten tää toimii. Okei! Päästyään kiertoradalle Janne saa oudon viestin Simien kansainväliseltä avaruusasemalta. Sekavassa viestissä ei vaikuta olevan päätä eikä häntää. Janne päättää lentää paikalle tarkistamaan tilanteen. Ok. Tähän siellä tapahtuu. Tämä siisti toisen astronautti asuu kyllä. Okei, teknisiä ongelmia. Janne saapuu epätavallisen pimeältä vaikuttavalle asemalle. Hän sytyttää taskulampun ja säikähtää sotkuisen näköistä astronauttia. Onneksi olet täällä. Voitko auttaa jotenkin? Pyydetäänkö me apua vai yritetäänkö me korjata? Jannella ei ole mitenkään hirveän korkeat niin kuin noi tekniset taidot, mutta yritetään korjata. Miten meille käy? Vildu hajottaa tuota vissiin parhailla. Oi, taso 6. Siistiä. Saatiin vähän yleispäivitysosia. Enemmän ilmastointiteippiä. Voi ei. Ei tästä hyvä tullu. Janne kokoaa, minkä lie, asemalta löytämistään sekalaista osista. Ikävä kyllä se tuottaa vain kipinöivän yllätyksen ja palaneen hajua. Janne pahoittelee lopputulosta ja kutsuu kunnon apua raketin radiolla. Suunnataan kotiin. Ei sujunut. Voi ei. Mitäs Minna? Mikä päivä tänään on? Tänään on sunnuntai. Onko se tehnyt läksys? Ilmeisesti. Onko se tehnyt läksyt? Et. Onko Minna vaan hukannut ne? Minna on laittanut tänne Janne huoneeseen ilmeisesti omansa. Sekin voisi tehdä läksys. Okei. Kauanko sä aatteit oikein uida siinä? Mees käymään vessassa ja niin kun, syömässä jotain. Ai se on Janne, joka meni tunkimaan osia. No käyhän se niinkin. Voit heittää ne poiskin, kyllä. Okei, hyvä meidän raketti ei hajonnu. Loistavaa. Hei, kinni ovella. Kuka sitä menisi moikkaamaan? Vildy. Ei. Kutsu sisään. Mistä sä löysit lautasia? Hyvin randomia. Moi Kinni, appiukko. Tunnusta ihastus. Jaa, no juoruillaanpa nyt ensin alkuun. Perheestä jutellaan. Keskustellaan ruoasta. Ehkä mä en tunnusta ihastusta. Mun lasten vieressä ollessa, että olisin isoisääni ihastunut. Noin. Okei. Okay. Janne on siinä ihan oikein kunnon koulupoikana. Tekee läksyjä. Mä mietin, että no nyt on sunnuntai, vähän huono päivä. No jaa. Meinasin siis, että olisi niin kuin pitänyt synttärit tänään, mutta ehkä me ei tänään vielä pidetä synttäreitä. Oi, Minna puhuu. Onko sä pissin housuu? Vitsaile sulatejuustosta Roopen kanssa. Okei. Janne, tuu päivittämään tuo. Laajenna sen rahtitilaa. En tiedä, mitä me tehdään laajemmalla rahtitilalla, mutta... Siis flirttaileks nää keskenään täällä. Ihan niinku Vildu olisi vilkuttanut sille silleen, että moi.
Ja Aski siinä hengailee vieressä. Minä juttelen muiden kanssa. Kehu taas Roopea. Okei. Milloin mulla on seuraava työpäivä? Huomenna on vapaana. Loistavaa. Minna voi pelata näppiskomentajapeliä tietokoneella. Tässä on selkeästi niin kuin joku juttu, että Simpsin tekijät haluaa lapsista niin kuin semmosia hirmu tehokkaita kirjoittajia, koska on se konekirjoitustaito ja nyt sitten on tuo näppiskomentajapeli. Mitä ihmettä. Ja sun pitäisi tehdä hei lisätehtäviäkin. Missä sun läksyt on? Noin. Roope, poika. Mikä sun tilanteessa on? Ihan jees. Okei. Mitäs meidän yläkerrassa? No tuo ei ole vielä saanut käyttöä. Roope, tuppa maalaamaan. Me laitetaan tämä vaan johonkin. Jos me keksitään, mihin se saadaan. Tonne sai. Ikkuna eteen. Hyvä paikka on. Piirrä eläimiä. Ehkä ikkuna edessä ei ole mikään paras paikka. Noin. Roope ei tunne vielä isoisäänsä. Voi ei. Et juttele nyt Janskin kanssa. Okei. Vildy, mulla on sulle suunnitelmia huomiselle. Sun pitää huolehtia, että sulla on niin kuin nämä kaikki hyvällä mallilla huomista varten. Ui, mä oon flirttaileva. Vai niin? Janski häipyy nukkumaan, niin musta tulee flirttaileva. Selvä. Okei. Ei me flirttailla Kinnin kanssa, sori. Ei mahda mitään. Mene nukkumaan sitten, kun ehdit siitä. Mites täällä sujuu? Vielä riittää tekemistä. Tarvitsit vähän seuraa. No, joskus sitten. Joku oli kysynyt siellä, että milloin nämä vanhenee. Niin, eiköhän niille pian pidetä synttärit sitten. Niin, ja ihmiset oli siellä olleet huolissaan, että onko mä lopettanut Sims-sarjan, kun ei parina päivänä ollut tullut. Tai eka kommentti taisi olla niinku tyyliin tunti sen jälkeen, kun, tai niinku viideltä sinä päivänä, kun ei tullut Sims-sarjaa, että onko sä lopettanut tämän sarjan. En ole lopettanut sarjaa. Mä vaan en ollut kotona, ja en sen takia ehtinyt, niinku, tai mä oon niinku tehnyt etukäteen noita mun jaksoja, ja sitten ne loppui ennen kuin mä ehdin pelaamaan lisää. Kannattaa seurata mua Twitterissä, jos niinku haluaa tietää siitä, että minkä takia jonain päivänä ei tuu videota tai jotain vastaavaa. Mutta noin muuten niinku, Sims ei ole mitenkään virallisesti päivittäinen sarja. Eli joskus saattaa tulla niinku muita videoita, joskus saattaa tulla Simsia 4:ltä. Mä varmaan hieman harvennan sitä, mä oon tehnyt aika paljon sitä silleen niinku päivittäin. Mutta se on ehkä hieman liian usein. Pitää katsoa. Mutta siis ei ole loppumassa ainakaan lähiaikoina, mutta mullahan nämä mun videot tulee aina sillä tavalla, että siitä sarjasta tulee videoita, mitä tekee mieli pelata juuri sillä hetkellä, kun niin kun mä ryhdyn pelaamaan jotain tai ehdin pelaamaan jotain. Eli jos joskus ei tule videoita, niin se tarkoittaa sitä, että mä oon vaan ehtinyt kuvaamaan. Mildu nukkuu täällä. Vai niin? Joo, sun pitääkin nukkua kyllä. Mites Janne? Hei, sun pitäis kyllä mennä nukkumaan tässä niinku ihan juuri. Mene käymään suihkussa ja sä et vaan malta lopettaa. Wow, box. Pelottavaa. Oi, tuohan menee juna. Mä tiedän, että se on junarata. Siistiä. Joo, mene sinne suihkuun, niin ei oo tukala olo. Mukomakin. Kyllä toi kohta on valmis. Mä muuten vasta ihan vähän aikaa sitten tajusin, että tässä on tää vihreä rengas, joka kertoo se, että kuinka valmis tämä tehtävä on. Okei, se on valmis. Loistavaa. Noin, käyt siellä ja menet hetkeksi. Ei sulla ole oikeastaan energia kovinkaan alhaalla, joten mene syömään vaan.
Wow. Roope, mitä sä teet hereillä tähän aikaan? Syöppä. Mitä sä syöt? Salsaperunoita. Tiedä, mistä tuo pasta oli tuohon joutunut. Janski se on tehnyt. Mitä hajua. Okei, juttelepa vähän veljes kanssa. Piristä päivää. Vitsaile vessoista. Hyvät vitsit teillä kyllä. Ajanne voi nyt pyytää anteeksi sulavasti. Selvä. Okei. Mitäs yhteisiä mielenkiinnon kohteita näillä on? Katsotaan. Okei. Mä odotan tuota mielenkiinnon kohdejuttua. Kirjat? Okei, Roope on perfektionisti. Kyllä. Voi voi. Mitenkäs täällä sujuu? Oikein hyvin. Sä voisit syödä jotain. Miks Janski? Janski leikkii. Men nukkumaan siitä, sika. Okei. Joo, sä oot kyllä tarpeeksi virkeä jo. Herät flirttailevana. Mielenkiintoista. Ihanat noita puputossut. Okei. Syö. Laitetaan Janski kokkaamaan jotain niinkun... Kokkaa. Käristettyä ahventa juhlakoko. Saadaan vähän ruokaa tonne sitten jääkaappiin. Joo. Vilty saa syötyä tuossa hetken kuluttua. Juttele vaan lapsen. No, et sitten juttele lapses kanssa. Syö äkkiä. Sulla on kiire. Noin. Vaihda vaatteet. Laitetaan bilevaatteet päälle. Maanantai aamu 6:00. Ei, täällä on hajonnut. Korjaa. No niin. Mitä sä näytät? Ihan jees. Lähdetäänpäs. Eikö tää toimikkaa? Okei, se ei toimikkaa niin kuin mä ajattelin. Matkusta seuranasi. Ville. Janski nukkuu. Vilty lähtee Villen kanssa yökerhoon. Aikaisin aamulla, maanantai aamuna. Selvä. Ei siinä mitään. Mitähän tästä tulee? Ei mitään hajua. Siellä on jotkut ehdotelleet jotain mielenkiintoisia juonenkäänteitä. Katsotaan, mitkä niistä toteutuu ja mitkä ei. Niin minä päivänä tämä tulee julki? Okei, ei tule vielä. Mä en vielä voi kertoa yhtä juttua. Eikö Ville tullut? Rakkauden kaipuu. Ville! Kutsu hengailemaan tälle tontille. Ville? Tule. Come on. Ei, miksi mä oon noin vihainen jo heti alkuunsa? Ei, nyt se tulee. Mä oikein huusin silleen, että tuu nyt tänne! Ai, moi! Piristää vähän sun päivääsä. Kuinka sun pitäisikö piristää mun päivää? Mennään vähän ottamaan drinksuja tänne. Okei. Mitä mä tilaan? Tee drinksu. Liekkikola. Mä en osannut tilata. Ei se mitään. Okei. Hei, mitä sä teit? Jotain noloa. Mitä sä nyt hengaat siellä? Sun piti tulla... Okei, no. Ei vielä sitten juoda. Onko se sinkku?
Vähän jotenkin nolotilanne tässä nyt meneillään ilmeisesti. Kumpaakin nolottaa. Kyllä, se on vielä sinkku. Tuu tanssimaan mun kanssa. Oikein kunnon muustit. Kyllä. Miksi ne on niin jotenkin noloja nää näiden tanssityylit? Näyttää tolleen niin kuin... Onkohan se silleen, että tanssimistakin oppii tässä? Jotenkin. Koska niin kuin, kattokaa nyt totakin. Tutustutaan. Wow. Okei. Kerrotaan marssilaisvitsi. Onks tää mitään muuta tanssityyliä kuin tää yksi? Heilutetaan käsiä tossa niin oudosti ja sitten vetää välillä semmonen kunnon juttu. Keskustellaan syvällisesti. Kuka sä oot? Niilo! Hei, mä muistankin sut, Niilo. Mä oon jutellut sun kanssa ennen. Keskustellaan gourmet-ruoka-annoksista. Ei tää tanssiminen näyttääkö niin tyhmältä. Tää oikein. Oi ei. Tossa on niinku hieman punaista tossa alhaalla. Juoruillaan. Päästäisikö me nyt tilaamaan jotain? Tilaa drinksu. Tilataan Simsmapolitan. Mene tilaamaan. Tuleekohan toi mukaan? Henna tuli tuonne. Okei. Saanko mä jonkun kivan drinksun? En. Mä juon sitten tuon. Joku random drinksu baaritiskillä. Älkää koskaan tehkö noin, mutta... imarrellaas vähän. Ai se vissiin vasta tekee sitä mun drinksuoni. Kehutaan sydämellisesti. Wow, toi on aika taitava toi baarimikko. Kehuskellaan taidoilla. Okei. Kysytään sun päivästä. Mitä sulle kuuluu? Tämä haluaisi ihailla itseäni peilistä. No en tee semmoista kyllä. Heitetään rohkea iskorepliikki nyt sitten. Katsotaan miten tää sujuu. Noni. Oi! Suoraan sen sydämeen. Ai. Laitetaan taas vähän flirttailua kehiin. Kyllä tästä. Mukava keskustelu. Sinulla haluaisi hassutella Jannen kanssa. Ilmaistaa vähän ihailua. Mille sä oot aika kiva? Iskurepliikki. Käsiraudat on iskurepliikki. Selvä. Okei. Poseera taas vähän viettelevästi. Sekin on aika flirttailevalla tuulella. Hyvin flirttaileva. En ehkä intoile kumppanista. Mennään treffeille. Minkäs me mentäis treffeille? Suostuuko se? Joo, suostui. Okei, mihin mennään? Me mennään kirjastoon. Sopii kyllä Villelle. Kirjastotreffit. Ihan mielenkiintoinen paikka treffailla. Siellä voi keskustella lempikirjailijoista ja kaikkea muuta tämmöistä. Ketkä on teidän lempikirjailijoita? Minkälaisia kirjoja te luette? Vai luetteko te nykyään enää kirjoja?
pitääkin muuten ladata mun Kindle. Semmonen e-kirjojen lukulaite. Mä oon lähdössä huomenna johonkin, niin pitää ottaa se mukaan. Okei. Mun täytyy flirttailla treffikumppanin kanssa. Kinni on täällä! Mä säikä, että oiko Janski täällä, mutta ei se onneksi ollut se. Treffit epäonnistunut, what? Se feidas mut. Kiitti vaan Ville. Se varmaan lähti töihin tai jotain vastaavaa. Tää Henna on aina täällä. Okei, no tuu lukemaan jotain kirjaa sitten. Luepa. Mitä sä lukisit? Kirjoittaminen osa 1. Onko sä niin kun tarpeeksi, tai ethän sä ole liian huono lukemaan semmoista? Tai liian hyvä lukemaan semmoista? Pekka! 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 Moi Pekka! Mitä kuuluu Pekka? Mitäs ootte näistä mieltä? Muistuuko Sims 3 mieleen? Pekka, mulla on vähän kuvakulman kanssa ongelma. Mikähän ongelma sillä on muuten? Esittäydys nyt sille. Yritä. Se on kireä. Mikä vaivaa? Miksi olet niin kireä? Moi. Ei, se sitä vaan puistatti tommonen ajatus. Mä piristän sun päivääs. Kiittelen tuossa justiin tolleen. Imarellaas vähän. Okei, nyt mä oon taas itse varma. Mutta Pekka on vielä kirja. Ei, nyt se on iloinen. Jee. Kerrotaan uskomaton tarina. Pekka Känkänen. Loistava sukunimi. Mä en muista, mikä Pekan sukunimi oli siinä kolmossims-sarjassa. Flirttaillaas vähän. Tuota noin. Haluaisitko sä hengailla vähän mun kanssa täällä? Kauta. Oi. Keskustaa uusimmista peleistä. Okei, se voi hetken hengailla mun kanssa. Kysytään sun päivästä. Minkä takia sä oot niin kireä? Tuommoinen pääkallo. Fossiili. Henna, mene pois! Ehdotetaan hullua juonta. Keskustelu meni tylsäksi. Miten niin muka? Mä esittelen sulle mun lihaksia. Ei mua semmosia oo kyllä. Ei mua vessahätä! Juokse! Mekkä mä vessasäkkiä. Et halua pissiä housuus. Mene! Mene! Juokse, kenties. Okei. Okay. Ei nyt mua tylsää. Mun treffit ei oikein sujuneet. No, ehkä me palataan kotiin sitten, mutta nyt me tunnetaan Pekkaa ainakin täälläkin. Mielenkiintoista. Joo. Hei, Pekka. Palaa kotiin. Kinni, sä et sitten nähnyt mitään, että mä flirttailin ton toisen tyypin kanssa. Et kerro pojallesi. Okei, mun pitää tulla tänne joskus leikkimään. Ai että. Kaikkia jännää vielä tapahtuu varmastikin. Mutta hei, ehkä me lopetellaan tämä jakso tähän ja jatketaan taas ensi kerralla sitten. Kiitos kun katsoitte ja nähdään taas. Moi moi!